Haluatko sä tätä vai et? Onko kohta aamu? Moro, täällä on Ara ja Nina tänään ja me ollaan Legendrik Gymillä kuomassa 24H-challengeja. Legendrik Gym on Suomen ainoa ja ensimmäinen rikkaamista varten perustettu sali. Kyllä, ja mä oon ihan sairaan innoissaan tästä hommasta. Mä en ole ikinä itse asiassa tehnyt tällaista 24H-haastetta, joten tästä tulee varmasti todella hauskaa ja jännittävää. Mitkä Nino fiilikset tästä 24H-challengesta? 24H-challengesta mulla on todella odottamat fiilikset. Mä oon innostunut. Energinen, aurinkoinen, positiivinen, kaikki positiiviset tunnetilat. Kuulostaa oikein hyvältä. Jami on siellä taustalla. Mitkä on Jamin mielipiteet tästä? 6-5, todella kova. Mitä ne on mieltä? 24H-challenge, Legendrik Gymillä. Mikä mielipide? 10-10. Oi, oi, oi. Yes. Nino Erling vai Pellu Saru? Me ollaan Ninon kanssa täällä 24 tuntia ja mulla on mukana eväänä 3 banaania, 3 tuplaa ja tää Neo yrittää saada mut yhden mun tuplista pois. Onks tuin reilu sun mielestä? Ei ole, hei. Jami näyttää. Tossa oli ilma. On kyllä korkeutta. Oi. Ne on niin hieman potkujet. Pakko itekin yrittää, katsotaan miten se jalka lähtee nousee. Tää levää. Ui. No niin, mäkin tuun koittaa. No teillä tulee flexaa. Oi. Ui. Ara, hiukset pitää leikata. Minkä takia? Ei pidä. Mä tykkään niistä, eikö ne on hienot vai? Ei. Ara. Ei. Apua, tässä ei tuu käymään hyvin. No niin, onks Vane valmis? Joo. Näytäpä mitä lähtee. Ari, oi, kun nuoret alkaa tekee kartsoja, niin eihän siihen voi muuta sanoa kuin, että ihan mahtavaa. Oi. Oi. Kyllä. Oi, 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 oi. Ei, ja aina sun pitää tehdä oikeesti joku ihan sika hyvä katso. Oi, ne tehdä. Oi. Oi. Ensimmäinen tunti alkaa olla takana. Täällä on todella hyvä meininki. Vapaa vuoro käynnissä ja täytyy kyllä sanoa, että kyllä mun sydäntä lämmittää tosi paljon nähdä niinku nuoria, iloisia poikia liikkumassa, urheilemassa, treenaamassa. Tää Legendrik Gymillä on kaikenlaista mukavaa tekemistä. Täällä on pöytäjääkiekkoa muun muassa. Meneekö se? Oi, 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 Vane pistää! Vane pistää, pistä tohon, pistä tohon. Oi, nyt oli hullu, ekalla vielä, mitä ei... Täällä kuvataan täällä Game of Trickia poikien kanssa. Kannattaa käydä katsomaan tää video Legendrik Gymin YouTube-kanavalla. Käykää tuolta katsoa, pistän linkin myös tonne deskiin. Kiitos pojat, moi moi! Ensimmäisten tuplien aika. 3 tuntia ollut eikä yhtäkään vedetty, mikä on aikamoinen saavutus. Niin on. Yleensä nää menee aina ennen treeniä. Niin on. Tosi päivää. No, peli on 2-2. Seuraava maalin tekijä, jos Neo tekee maalin, se saa 1,5 taran tuplasta. Ja mulla on enää 2 tuplaa täksi koko 9 jäljellä ja pari banaania, niin se on aika paljon mun ruoasta, eli nyt on isot paineet. Paikoillaan ne valmiit. Sitä hermostuttaa. Sitä hermostuttaa! Ai, kyllä! Ai, kyllä! Ei, miten sä sait samasta kohtaa täältä näin? Tupla! Ei, mut... Pistetään! No niin, Neo, onneksi olkoon. Onko hyvä? Siltä näyttää. Kello on... Mitä se oli? 7. 7:30. Joo, mä en osaa lukea tuolla kelloa. 1 tupla enää tän jälkeen jäljellä. Meillä on puoliksi saada vetää tää. Apua. Siinä on 1 karkkipussi aarea. Kyllä me selvitään. Kyllä me selvitään. Nyt... Kiitos. Toinen palo. Kippis. Piti pitää palaverin, mutta palaverin kohdettuja mukaan. Tilanne päivitys. Neo 7V jää meidän kautta ne 9. Eli meistä tulee tänä yönä myös lastenhoitajia. Tätä ei oltu odotettu, mutta ei tätä haittaakaan. Ei todella. Neo Kopakkala, todella kova tekijä. Tästä tulee varmasti hauskaa ja jännittävää ja mielenkiintoista. Vai mitä? Sano. Miten sä uskallat jättää sun pojan niin mun ja Ninon kanssa tänne yöksi? Ninohan on käytännössä täysin validi tähän hommaan. Niin Nino on. Entä mä? Se on vähän vaiheilla. Ai, ai. Ei mitään. No niin. Nähdään huomenna täysin. Thank you very much. Thank you. Thank you. On. Yes, onhan tässä. Tässä on paine. Maistuuko? Tässä on tunnetta. On. Niin on Bellu, Karinan kanssa. Heset.
Kaikki muut saa hesee, mut ne on siellä vispipuuroa. Ottakaa tästä mieluummin mallia. Aino taito urheilija. Niin on. Katsotaan motorisia taitoja. Ne osaa kyllä tehdä voltteja ja muuta, mut väitte, ettei siivota osaa, mutta kyllähän tää on hyvä. Moi moi, hyvää yötä. Hyvää yötä. Pitäkää hauskaa. Todellakin. Toivottavasti tämä paikka on ihan kunnossa Suomen vielä. Toivottavasti on miehet ja pojat kunnossa. Toivotaan. Moikka. No niin, nyt ollaan oltu täällä 6,5 tuntia. Kello alkaa olla 10 ja pientä hulluutta alkaa olla ilmassa, kun on niin kauan samassa paikassa. Kyllä, kieltämättä. Sitten täällä vielä lapsi kai. Niinpä, tää yllättävä tekijä on täällä vielä meidän kanssa. Kaikki muut on nyt lähtenyt pois täällä. Et nyt me ollaan ihan kolmisteen täällä loppu ilta ja yö. Neon iskä antoi meille yhden ohjeen tälle yölle, että jos hengi säilyy Neo, niin se on hyvä. Eli me tähdätään nyt siihen, että saadaan pidetty Neo hengissä ja tällaista tää nyt on tää homma. Et... Oi oi oi. Kyllä se hengissä pysyy, ei hätää. Oi oi oi. Pakko tää nyllähtyy. Täällä on Neo lives. No niin, täällä on tämmöset meiningit. No niin, kello alkaa olla 12 niin kuin näkyy. Kauan me ollaan oltu täällä jo? 9 tuntia. Kyllä. Nyt aletaan trikkaamaan ihan huolella. Trikkaustalilla ollaan yötä, mutta nää äijät pelaa täällä. Tietenkin nokkoa pitää aina olla mukana, kun haluaa valvoa myöhään. Nyt mä sanon kyllä ihan suoraan, että mulla alkaa riittää tää pelaaminen. Me ollaan yötä trikkaussalilla, joten nyt, nyt loppu pelaaminen, nyt aletaan trikkaamaan. Siellä on meininki. Hesburger vai McDonald's? Nyt tosiaan joku sekopää alkoi huutelee tuolta alhaalta, mutta onneksi meillä on kaikki ovet lukossa ja muut, niin me pysytään turvassa täällä ne. Ei tänne kukaan pääse. Ei pääse kukaan, se on juuri. Me laitetaan kääviä kiinni, että Rosut ei pääse tuosta kiinni. Ei siellä. On kaikki nukkumassa! Onko siellä ketään? Ja nyt se menee! Kyllä tässä on tunne, että kello on 2:50. Ja me ollaan varmaan tunti yritetty putkea tupla fulli komboa. Mä en ole ikinä tehnyt sitä ekaa kertaa tupla fulli komboa. Tässä on tunnetta. Se on pakko! Me ei luovuteta. Haluanko mä olla trikkaaja? Haluanko? Naruto! Ui ei! Oli! Kyllä! Kyllä! Neo! Kauan tätä yritettiin! Ai että, pakko kyllä sanoa, että ei oikeasti melkein mistään muusta laista kuin trikkauksesta voi saada tollaista tunnetta, kun yrittää noin paljon lopulta onnistua, niin kyllä se tuntuu hyvältä. Ja sen takia mä suosittelen teitä kaikkia tulemaan trikkausleirille. Näitä kesäleirejä on 3 kappaletta, 1 kesäkuussa, 1 heinäkuussa, 1 elokuussa. Ne on 4 päivän pituisia leirejä lapsille ja lastenmielisille. Jos sua kiinnostaa yhtään trikkaus tai mikään muu tällainen temppuilu vastaava, niin kannattaa ilmoittautua, linkki tulee tonne deskiin. Ja siellä tutustuu uusia ihmisiä, oppii uusia temppuja, pidetään hauskaa, syödään hyvää ruokaa. Tule paikalle! Tule paikalle, meidätkin voi mahdollisesti nähdä siellä. Linkki deskissä kaikkiin tietoihin, ottakaa haltuun, tulkaa mestoille. Oi oi!
Joo, kyllä. No niin, ja päivän viimeinen tynkä on kilpailu näillä. Mitä nää nyt on? Huuvereilla. Päästä päähän täältä tonne. Mä vastaan Nino. Ja finaalissa on Neo, voittaja vastaan. N-Y-T. Nyt! Nino menee! Ei, apana on pelottavaa. Käy! Hei! Eli mä johan 1-0. Apuna! Ei, kyllä kyllä menee, Nino menee! Siellä ollaan mukana! Siellä ollaan mukana! Ja täältä tullaan! Apua, apua! Ei! Oh. Nyt! Onko palasta? Ei kai. Oliko se käännös? Nino menee! Nino menee! Nino! 2-1! Nyt! Apua! Ja sitten finaali. Arttu vastaa Neo. Höp! Ja sieltä tulee tasasta kyytiä, mutta Neo menee todella kovaa vauhtia. Ja käännös ottaako Neo ja mitä arajan jälkeen pahasti. Neo kiitä ja Arttu kaatuu ja Neo ottaa ykköspotin. Ja Neo on voittaja, onneks olkoon. Ei ollut kyllä mitään saumaa Neo vastaan. Neo pakottaa mut pelaa pleikkaa. Mä en ikinä pelaa pleikkaa normaalisti, mutta kello on nyt 3 ja täällä ollaan, niin mikspä ei? No niin, multa ei paljon pyydetty pelivideoita myöskin, joten tässä tulee. Nauttikaa. Mä tapoin sut! Kyllä mä osaan pelata siis pleikkaa, uskon jotain älkää. Oh. Kello on 3:30 ja Nina vetää tää parkour-tynkää täällä vielä. Mandela. Onko kohta aamu? Kohta on aamu, tiesitkö? Onko se ikinä valunut näin myöhään ennen? Tämmönen ilta kautta aamu suihku. Näytetään poseeraukset. Kello on 3:55. Nyt vielä hampaiden pesut. Perit kuntoon tähän ja sit ne on päästään nukkuun. Tää olkois aamu. Just käynyt suihkus, pessyt hampaat, mutta pakko se on varmaan alkaa mennä nukkumaan. No niin, on tässä pakko myöntää, että tässä on kyllä tunnetta. On. Ihan mukavan näköistä. Ei. Ne no, on niin pisinyä ikinä. Kyllä. Oliko tylsinyä ikinä ne? Paras yö vai? No niin, kello on 4:20. Nyt on nukkumaan mennä aika, eiks niin? Se on kyllä niin, että se on nyt lähtee. Se on kyllä niin. Hyvää yötä, nukkukaa hyvin. Ja nähdään taas aamulla, eiks niin? Eikä ole lastenvahtina. Onks nyt aamu? Ei vielä. Tai on nytkin, mutta nähdään sit kun me herätään. Ei tässä muuta. Nyt on pakko alkaa nukkuu. Se on moro. Nähdään seuraavaksi. No moro. Nähdään aamu. Huomenta. Kello on 12 ja 6 jälkeen oikeastaan varmaan alettiin kunnolla vasta nukkumaan. Ja ei kyllä kauhean hyvin tullut nukuttua, mutta tässä sitä ollaan hengissä. Ja nää äijät on pelannut pleikkaa varmaan 2 tuntia. Mitä te jaksatte? Nykynuoret pelaa vaan pleikkaa, kun pitäis nukkuu. Mutta aamu pala, kiitos. Ei näin kyllä, turhaa. Nino hoitaa, ei todellakaan. Kysyisin tosta, että onko totta, että huomenna aukeaa maa-uimala? Kyllä, se on aivan totta täällä. Kuule just kahvilan poika piipertää ja laittaa teille vähän kahvivälinettä valmiiksi. Yes. Aiotteko te tulla huomenna Tampereen maa-uimalaan? Ehkä. Kyllä kannattaa, me ollaan ainakin siellä. Vai mitä? Kyllä mä suosittelen joka ikinä. Oltais voitu nukkua täälläkin. Täällä on ollut pattioja ja vilttejä ja tyynyjä, mut meillä ei ollut niinku mitään. Ja oisitte voinut kertoa hei. Tää oli haaste meille. Totta. Mut kyllä tuolla oli tunnetta eniten, kun nukuttiin tuolla itse salissa. Ja morjesta Vellu salinomistaja täällä. Iso kiitos Aralle, Ninolle ja Neolle, että olitte täällä. Toivottavasti oli hauskaa, eikä liian crazy, ei alkanut pelottamaan eikä tapahtunut mitään hurjaa. Mä en tiedä mitä on tapahtunut, eli mä mielenkiinnolla odotan, että näen tän videon YouTubessa. Ja jos tää näytti siistiltä, niin tulkaahan Legendrik Overnight-tapahtumaan, joka on pian
tulossa täältä näin lisäinfoa tuolta linkistä. Bum, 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 bum. Kaikki pääsee viettämään samanlaista yötä täällä. Trikataan, pidetään hauskaa, syödään sipsiä, pelataan pleikkaa, pelataan jääkiekkoa. Kiitos paljon, kun saatiin tulla tänne. Oli kyllä yksi hauskimpia öitä, mitä on ikinä päässyt viettää elämässäni. Tässä tuli pieni hullu siski joku, oli niin kauan täällä, mutta oli kyllä hauskaa. Ainutlaatuinen kokemus ja hauskaa oli nytten nukkumaan kotio. Todellakin, monta tuntia ei tullut nukuttua, mutta 24 tuntia on nyt takana Legendrikymillä. Kattokaa kaikki Legendrikymin tiedot tuolta deskistä, siellä on linkit, kaikki sosiaaliset mediat ja kaikki. Moikka Neo! Väsyttääkö? Sä tiedät sen. Mitä se on, eikö se joku 25 Oi, hyvin jaksaa vielä, hyvin jaksaa vielä. Se on moro. Moi moi. Moi moi. Ihmeessä. Laittakaa ihmeessä kanava tilauksia ja tykätkää. Kyllä, kyllä. Ja nyt ihana päästä ulos pitkästä aikaa. Vedetään vielä kartsot tähän loppuun. No ehkä me nähdään vetää vielä kartsot tähän loppuun. Joo. Se on moro. Lokki, älä! Oh, varo! Lokki, mene pois! Mene pois! Lokki! Lokki, nyt pois! Tuo on paha paikka, toi Lokilla pesä tossa ja se luulee, että me tehdään jotain pahaa ja se hyökkäs melkein mun kimppuun äsken, kun mä olin tuolla vedessä. Niin ei uskalla hyppää. No oikeesti! Apua! Nyt hyppää, hyppää! Äkki! Lokki! Kalle, kuski! Ha ha ha!